No niin, meikäläinen otti täällä toisen kupin kahvia, rupesin kuuntelemaan, mitä täällä tapahtuu, ja mennään kattoon. Rupesko täällä sataa vettä vai mikä täällä on, että vettäkö täällä sataa, mutta ei täällä ihan sadan, mutta mikä se siinä on, näkyy sateenkaari, se ei näy nyt videolle, mutta siinä ihmissilmä näkee nyt sateenkaarin, näkyy siinä. Kai se nyt jotenkin näkyy videolle sitten. Ai tuli toi toinen juna tuli tosta ja nyt näkyy toi sateenkaari. Siinä on pieni sateenkaari siinä nyt on. Joo, siinä oli pieni sateenkaari ja täällä on tullut vettä. Ihan kuin kuulosti vettä, kun mä äsken katsoin, että vettäkö täällä tulee. Ihan kun vettä ei sata, ja tuntuu, että ikkunat on vähän puhtaammat, niin tuntuu, että vettä sataa. Jännän oloinen ilma, kun tuntuu, että vettä sataa. Ihan kun vettä ei satanut. Vähän sen oloinen oli tuo ilma, että vettäkö se tulee vai miten se tulee taivaalta. Mut joo, tota hynttyyt yhteen, mä sitä kattelin tätä. Hynttyyt yhteen. Mut semmoista, ihan kuin olisi vettä satanut, mutta. Mut ei tässä nyt joo, kahvia naamariin ja näillä mennään eteenpäin. Kahvia naamariin.